Oli kuulkaa hienoja tarjouksia täällä Suolahden Martoilla. 80 vuotta Suolahden Martat juhlivat tänään täällä Suolahden kirkossa ja Äänekoskella on kanssa juhlat. Sielläkin on kahvia ja kakkua ja on suolasta. Näin päästöaikana niin minä haluan enemmän kunnioittaa sitä Jeesusta Kristusta, että tänään Herran sana varsinkin puhutteli minua tuolla kirkon penkissä, kun sain laulaa kauniita ylistyslauluja. Onkohan mulla kuvanvakautus päällä? Mistähän sen vielä saisi päällä? En tiedä. On saattanut ehkä kuvanvakautus unohtua pois päältä. Joo, tuli mieleen tuossa kahvipöydässä, että kyllä Jeesus kun lähti täältä hänen maallisen taivalluksen päättyessä, niin menenpäs täältä, vaikka on vähän liukkaampaa. Niin hän lähti semmoisella kevyellä painolastilla. Hän ei ollut ketään riistänyt elämänsä aikana. Jeesus täällä toimijassa, täällä meidän ihmisten keskuudessa. Mutta monella menestyneellä ihmisellä niin on valtavia rikkauksia, mutta minkälainen mahtaa olla se painolasti, kun ajattelee sitä, että kuka ne kaikki hänen rikkautensa on saanut aikaan. Joku oikein semmoinen päällikkö, mikä tuolla on riistohyödyntänyt nuoriakin ihmisiä ja he on sitten työskennellyt tämän Pohatan tehtaissa ja pienellä palkalla ja pomokaan ei ole muistanut sitten heitä edes kiittää, jos on tehnyt vaikka kuka 30 vuotta tai kuka 40 vuotta tai joku kenties jopa 50 vuotta on saattanut siellä tehdä sitä työtä, niin onko se johtaja muistanut heitä sitten kiittää, että kun hänenkin johtajankin vaurastuminen on tosissaan niin ollut sen työntekijöiden työn varassa ilman heidän onnistumistaan, niin ei olisi niitä johtajiakaan, jotka sitten voi ajella niillä luksusautoilla ja kuljettajatkin on varmaan sitten. Niin Jeesuksella ei ollut tällaista painolastia. Minäkin pääsen osalliseksi tästä Jeesuksen kevyestä olotilasta, kun en ainakaan ole kun ei 32 vuoteen tässä töitä ollut, niin en ainakaan kenenkään johtaja oman tunnon tuskia ole ollut lisäämässä tässä. Vaikka kovastihan minä työvoimaani on tässä tarjonnut, mutta ei ole kukaan halunnut sitä ottaa vastaan. Tänäkin sunnuntaina saan tarjota työvoimaani täällä aurinkoisessa Suolahdessa kävellessäni tuolta Suolahden seurakuntatalolta kohti kotia. Ja voinpa tässä vähän kuvailla tyhjää tonttia, missä aikaisemmin sijaitsi Asemakadulla se Suolahden yhtenäiskoulu. Siitä ei ole juuri paljon enää mitään jäljellä. Pelkkä kuoppa vaan maassa. Tuleeko siihen sitten nurmikenttä näin keväällä vai ehkä jopa sieniä voisi siitä löytää. Hyvinkin kattokaas, kun se on se rikottu se maa, niin kyllä siitä kannattaa korvasieniä käydä katselemassa ja kartiohuhta sieniä siitä koulun tontilta. Tiedän vaikka löytyisi. Se on se sienirihmastu semmoista ihmeellistä, että se saattaa siellä olla maan kätköissä vuosikymmeniä ja sitten kun otolliset olosuhteet tulee, eli on aurinkoa ja kosteutta riittävästi, niin sienet vaan tulee näkyvillä. Ja rikotussa maassa justiin tommoset kartiohuhtasienet ja korvasienet viihtyy, niin jos vaikka Herra antaisi tämän ihmeen ja me saisimme tästä ihan Suolahden keskustasta poimia sieniä kevään kunniaksi. Mene ja tiedä. Sen puolesta kannattaa käydä rukoushuoneissa rukoilemassa ja mullakin on rukousaiheita. Aion mennä tiistaina, jos Herra suoni, tonne helluntai-seurakunnan rukoustilaisuuksiin rukoilemaan. On kyllä kiitoksen aiheita tullut, mistä voi rukoilla. Ennen kaikkea siitä tietämyksestä, että kuinka suuri Herra meillä onkaan täällä
elämäämme valvomassa. Koko maailman kaikkeutta pitää kasassa. Tästä ei ole pitkä matka. Tää on ihan tyhjä tää entinen matkustajakoti, mikä oli, niin tontti on ihan tyhjä. Siinä olisi hyvä tontti, mihin voisi vaikka rakentaa. Kauppaa ei ole kaukana ja sen verran kuitenkin etäällä, ettei toi Suolahden asematien liikenteen humina ja kumu kuulu tonne tontille, vaikka on ihan tässä kaupan vieressä. Samoin tässä on hyvä tontti. Mä en ole koskaan nähnyt sitä rakennusta. Oli semmoinen piharakennus tuossa joskus aikoina ja siinä oli sauna. Sen on nähnyt, kun se on purettu. Tässä on vähän rakennusjätettä tässä tontilla. Tää vähän viettää tonne alaspäin. Tää tämmönen rinnetoltti. Niitähän tuolla Tampereen seudulla ja Jyväskylässä riittää noita rinnetontteja paljon. Niin mulle kerrottiin ainakin tuolla rakennusmessuilla 2025. Nyt pitää olla tarkkana, ettei liukastu, kun tässä on jäätä. Se alkaa pikkuhiljaa sulamaan. Olisikohan Tokmannin roskiksessa jotain. Mutta ei sitä voi oikein hyödyntää näin paaston aikana. Paastoa täytyy kunnioittaa. Mulla on kyllä kotona kanaa ja meinaan tehdä parsakaalia keittää ja kanaa ja sipulia ja ruokakermaa. Joo, tosta jo näkyy, kuulkaa, että ihan on tyhjä tontti. Siellä ei ole enää koulusta mitään jäljellä, mutta kuin soraläjiä. Tää ennallistuu hyvää vauhtia. Tämänkin on Herra tehnyt. Herra on tehnyt tämän Suolahden muutoksen. Hän on sen saanut aikaan. Martatkin tuolla valitteli, että kun marttojen toiminta hiipuu, ei ole tulossa uusia marttoja. Mikä se naisena olisi sen helpompaa kuin tehdä niitä uusia ihmisiä. Mutta se ei vielä riitä. Tarvitaan Herraa, että ne uudet ihmiset sitten jäävät tälle alueelle ja alkavat uusiksi martoiksi. Kun ne maailman melskeet ja kaikki on mielenkiintoista nuorelle ihmiselle, niin ei sitä välttämättä jäädä perinteitä jäädä sitten enää vaalimaan niille synnyinsijoille. Näistä kaikista Herra päättää ja saa aikaan näitä ihmisten liikkeitä. Me ei ihmiset monta kertaa voida niihin millään tavalla vaikuttaa. Täällä on ihan tyhjä tää koulun tontti. Saitte tässä samalla vähän hengellistä henkiseen nälkään ne saitte vähän apetta Markon videoiden välityksellä näin Marian päivänä. Oli oikein mukavia virsiä tuolla laulaa kirkossa. Joo. Tässä kuulkaa kohta sienestetään kartiohuuhta sieniä ja korvasieniä toivottavasti. Annappa Herra meille kartiosuutta ja korvasieniä tästä tontilta.